Mä sain sen kämpän. Muutto done. Tai siis oikeastaan tämä on Kaapon sänky. Minä vain vierailen siellä joskus. Tämä huone tulee todennäköisesti huomattavasti muuttumaan tässä vielä loppuvuoden aikana. Hei kaikille! Pahoittelut äänenlaadusta. Tää ääni tulee suoraan kamerasta eikä mun mikrofonista, koska rehellisesti sanottuna mä oon tällä hetkellä niin väsynyt, että mä en jaksa tehdä mitään mikrofonisetupia tähän. Enkä jaksa oikeastaan kuvata tätä videota, mutta yritetään nyt. Joo. Kuten huomaatte taustasta, niin olen siis muuttanut. Asun uudessa paikassa. Voin kohta esitellä teille vähän tarkemmin, että millaiseen kotiin mä oon muuttanut. Mutta siis joo. Tämän videon ei ollut tarkoitus olla tämmönen höpöttelyvideo. Mun oli tarkoitus kuvata teille käsityövideo näin elokuussa. Ja rupesinkin sitä kuvaamaan. Oli siis tarkoitus tehdä itselleni jo omistamastani jämäkankaasta semmonen alushome. Ja rupesin tekemään sitä ihan vaan niinku lonkalta. Ja sitten jossain vaiheessa huomasin, että mun ei todellakaan kannattaisi lonkalta tehdä yhtään mitään käsitöitä, vaan aina kannattaisi tehdä ohjeen mukaan, koska se meni aivan pieleen. Ja nyt mun pitäisi purkaa se, että mä saisin ne materiaalit mahdollisesti joskus myöhemmin käytettyä uudelleen. Joten se video ei nyt onnistunut, joten sen sijaan kuvaan teille tämmöisen hyvin kasuaalin, täysin käsikirjoittamattoman höpöttelyvideon, jossa kerron teille vähän kuulumisiani. Tiedän, että olen tässä viime aikoina kuvannut hyvinkin paljon tämmöisiä vlogi- ja kuulumistyyppisiä videoita, ja minulta on toivottu käsityövideoita, ja niitä nyt ette valitettavasti tälläkään kertaa vielä saa. Mulla on kyllä syyskuulle tarkoitus kuvata taas sitten ompeluhommia, mutta sitä odotellessa tähän joudutte tyytymään. Mutta joo, mä oon siis muuttanut. Hellurei ja hyvää torstaita. Nyt on 25. päivä toukokuuta. Ja olen asuntoasioilla liikkeellä, koska siis mullahan on edessä tänä kesänä muutto, josta olen aiemmallakin videolla kertonut, mutta niille, jotka eivät tiedä, niin mä asun siis tällä hetkellä Joensuun elinopiskelija-asunnossa. Ja heillä on semmoinen sääntö, että 2 vuotta valmistumisen jälkeen saa vielä siellä asua. Ja mulla se aikaraja tulee tuossa elokuun lopussa vastaan, eli elokuun lopussa mulla pitäisi olla jo seuraava koti tiedossa. Ja nyt tässä toukokuun lopussa mä oon tässä muutaman viikon ajan sillä niin kevyesti katsellut erilaisia ilmoituksia vuokra-asunnoista netistä. Ja vähän katsellut, että minkälaiset vuokra-asuntomarkkinat nyt on, ja ne on ihan mun käsittääkseni hyvät. Tosin mulla ei ole hirveästi kokemusta vielä, kun en ole kovin montaa muuttoa elämässäni tehnyt. Mutta tänään sitten laitoin ensimmäisen viestin yhdestä vuokra-asunnosta, koska se vaikutti mielestäni varsin erinomaiselta. Laitoin aamulla viestin ensitöikseni, kun olin herännyt ja saanut puurolautasen eteen. Niin kirjoitin pienimuotoisen hakemuksen, että odottelen nyt sitten, että sieltä tulisi jotakin vastausta, että pääsisin mahdollisesti katsomaan kyseistä asuntoa. Jännittävää, kyseessä on yksiö. Se olisi sijainniltaan mulle aivan erinomainen, koska se olisi mun työpaikkaa lähellä, se olisi keskustaa lähellä, se olisi rautatieasemaa lähellä, se olisi mun joensuulaisia tuttavia lähellä. Joten toivotaan, että onnistaa, mutta jos sen kanssa ei onnista, niin olen aika varma, että löytyy kyllä muitakin hyviä vaihtoehtoja. Mä katselen siis yksiöitä ja kaksioita vähän hinnan mukaan. Kalliimmaksihan se nyt tulee poistua opiskelija-asunnosta ja mennä täysin yksityisille markkinoille, mutta olen siihen varautunut ja mulla on kuitenkin mahdollisuuksia nykyisen palkkatasoni ja säästöjeni puitteissa niin kun maksaa sitten asunnosta ihan hyvää hintaa. Toki mitä halvemmalla pääsen, niin sitä parempi, mutta mä en toisaalta en halua muuttaa mihinkään läävään, vaan haluan oikeasti hyvän siistin kämpän, jossa ei ole mitään isompia remontteja tulossa ja joka olisi mielellään tosiaan sijainniltaan hyvä ja helpottaisi mun elämää. Ja yksi aivan ehdoton ehto mulla on, että kämpässä olisi astianpesukone, koska mä tiskaan tällä hetkellä kaikki astiat käsin ja siihen menee mun makuuni liikaa aikaa, joten astianpesukone helpottaisi mun elämää. Ja toki myöskin sitten se, että pyykkikone mahtuu kylppäriin. Mulla on aika iso pyykkikone nyt nykyisessä kämpässä, niin sen pitäisi mahtua sitten myös uuteen asuntoon. Niin nämä 2 asiaa ovat tärkeitä. Mutta joo, tästä alkaa asunnon etsimissaaga. Katsotaan, mihin se vie.
eipä tarvinnut pitkään ootella. Mitäs mä tuossa aamupäivällä kuvasin tuon edellisen, tai ihan aamusta kuvasin tuon edellisen klipin, ja kello on nyt 11.40 suurin piirtein. Niin sain äsken puhelun tuolta kyseisen asunnon vuokraajalta, jolle siis lähetin tämän ilmoitukseni, ja me sovittiin tälle päivälle asuntonäyttö. Tulipas jotenkin nopeasti, mutta onpa ihanaa, että minun viestini oli sitten uinut sieltä läpi. En tiedä siis, että oliko hänet tullut jo useampia viestejä. Hän vasta eilen oli siis ilmoittanut tämän asunnon. Ja tänä aamuna tosiaan laitoin tämän viestin, niin olin sitten, en tiedä olinko ainoa, mutta olin ainakin sitten, niin saatoin olla ainoa viestin lähettäjä tai sitten muiden viestin lähettäjän joukosta mun viesti oli ehkä lupaavin, en tiedä. Mutta joka tapauksessa tällä päivällä on asuntonäyttö tiedossa. Siellä siis asuu tällä hetkellä joku, kyllä. Ja hänen luvallaan mennään sitten katsomaan sitä paikkaa, jos se hänelle sopii tuossa työpäivän jälkeen iltapäivällä. Ja tosiaan heinäkuun puolesta välistä eteenpäin olisi se asunto sitten vapaa. Niin rattaat pyörii, asiat liikkuu. Mutta katsotaan, miten se asuntonäyttö menee ja miten sitten, missä tahdissa siitä sitten edetään, että voinko ruveta jo suunnittelemaan muuttoa. Tämä on tietysti just semmoinen päivä, että mä päätin aamulla olla ajamatta vartaa, niin näytään sitten aika rähjäiseltä sieltä asuntonäytössä, mutta ehkä se ei nouse kynnykseksi saada sitä paikkaa. On kyllä vähän jotenkin huono ajatus tälle. Joo, hassua. Mutta ehkä se jaettaa. Mä oon nyt kotona ja mun on vähän vaikea nyt käsittää, että mitä tässä on tapahtunut. Mä sain sen kämpän. Me tehtiin jo vuokrasopimus. Mulla on ne paperit allekirjoitettuna. Vähän niinku itkettää ja tärisyttää. Mites tää nyt tällä lailla tuli? Mutta siis vähän epätodellinen olo. Jotenkin vuorokauden sisään on tapahtunut ihan hirveästi. Siis mä sain eilen tietää, että ja sitten eilen illalla, koska olin surullinen ja pettynyt, niin mun ratkaisu tommosiin ikäviin tunteisiin on se, että mä haluan kääntää sen negatiivisen energian niin kuin, toiminnaksi, joten mä totta kai menin sitten saman tien niin kuin etsimään itselleni yksiötä tai kaksiota vuokrakämppää, niin kuin selaamaan niitä ilmoituksia sillä asenteella, että nyt jumalauta tehdään asioita. Ja sitten ton kämpän ilmoitus oli siis just eilen illalla laitettu nettiin, ja minä sitten tosiaan aamulla siihen vastasin. Ja sitten sain sen näytön jo tälle päivälle, ja sitten siellä näytössä tämä aivan ihastuttava papparainen, joka siis en tiedä, ei ehkä pitäisi sanoa papparainen, koska eihän nyt niin mahdottoman vanha ollut, mutta kuitenkin vanhempi herrasmies, niin oli oikein mukava ja totesi, että jos minä tämän kyseisen kämpän haluan, niin minä sen saan, ja me sitten allekirjoitettiin ne vuokrasopimuspaperit siinä saman tien, ja se on nyt niin kuin mulla on uusi koti tiedossa, ja kaikki tämä tapahtuu alle 24 tunnissa, joten vähän hämmentää tämä, mutta siis olen erittäin onnellinen. Tämä hoitui niin kuin ihan uskomattoman helposti, siis lähinnä kyse on ihan uskomattomasta tuurista. Mä olin just oikeaan aikaan selaamassa niitä ilmoituksia, jopa uskalsin tänä aamuna laittaa sen viestin tälle vuokranantajalle, ja sitten se oli sellainen viesti, että hän näytti mulle puhelimesta, hän oli saanut ihan älyttömästi siis viestejä, soittoja, tekstareita tähän kämppään liittyen, ja tässä niin kuin alle vuorokauden sisällä, mutta hän oli sitten minut valikoinut sieltä sitten soittanut minulle ja pyytänyt, että joskus tänään voitaisiin sitten sitä asuntoa yhdessä käydä katsomassa, ja kaikki meni niin kuin hyvin. Se on aivan ihastuttava asunto, aivan ihastuttavalla sijainnilla. Voi ei. Mä unohdin, että mulla on meikkiä edelleen naamassa. Mutta siis todella niin kuin uskomaton yhdistelmä siis niin kuin hinnaltaan, sijainniltaan, ominaisuuksiltaan. Mä oon käynyt aiemmin siinä taloyhtiössä niin kuin vierailemassa muiden ihmisten luona, niin se paikka oli mulle tuttu ja se taloyhtiö oli mulle jokseenkin tuttu, niin oli oikein niin kuin tähdet kohdallaan tämän asian suhteen. Mutta joo, mulla on tässä nyt vajaa 2 kuukautta aikaa tehdä kaikki käytännön järjestelyt, ja niitähän siis, vaikka on jotakin asioita jo tehnyt tässä hyvissä ajoin ennakkoon, niin niitä järjestelyasioita kyllä on. Mun pitää käydä vielä mun tavaroita vähän läpi, että mitä kaikkea mä tarvitsen oikeasti, mistä mä luovun, mitkä mä laitan myyntiin, mitkä heitän pois. Se pitää tehdä. Sitten mun pitää varata
sille heinäkuun loppupuolelle mun pitää varata siis muuttofirma hoitamaan mun muuton ja sekä loppusiivouksen, jos he sais senkin hoidettua. Ja sitä ennen mun pitää myöskin tilata tuo noutopalvelu tuolta paikalliselta jäteasemalta, että he veistän mun aivan loppuun kuluneen surkean sohvani pois ja mahdollisesti myöskin jotain muuta jätettä siinä samalla. Ja sitten mun pitää aika pian sen muuton jälkeen alkaa myös miettiä uusia kalusteita, koska siis mullahan ei tässä nykyisessä kämpässä ole oikeaa sänkyä. Mä nukun patiolla lattialla, mutta mä ajattelin, että ehkä mun olisi oikeasti aika hankkia se sänky siihen seuraavan kämpään, koska sinne mahtuu se pohjaratkaisu on sillä lailla erilainen, että sinne mahtuu leveämpikin sänky ja sitten mun pitäisi tosiaan tää sohva korvata mahdollisesti uudella sohvalla tai nojatuolella tai jollakin. Että tällaista kalustamista ja sisustamista on edessä, mutta ehkä se niin kuin, no iso juttu nyt on tietysti se, että minä sain sen asunnon ja ensi viikolla kun maksan sen takuuvuokran siitä, niin sitten se on niin kuin oikein lopullisesti lukkoon lyötä, että se on minun kotini. Ja toivottavasti on minun kotini seuraavat, en tiedä kuinka monta vuotta, mutta voi se hyvin olla aika montakin vuotta, jos ei jotain ikävää ilmene tai satu tai jotain muuta, että miksi pitäisi muuttaa siitä. Mutta asunto hankittu, ensimmäinen yksityinen vuokraasen asunto, minkä olen itse itselleni hankkinut. Tämä kokemus oli oikein hyvä, tämmöinen ensikokemus tästä asiasta, joo. Mutta mä joudun sulattelemaan tätä asiaa todennäköisesti vähän tässä seuraavien päivien aikana. Mutta totta kai ensimmäisenä menen kertomaan kaikille rakkaimmille tuntevilleni ihmisille, että minä olen saanut tämän kyseisen asunnon ja pitäisi sitten heidän kanssaan siitä iloita. Mutta joo. Tätä kuvatessa on aivan elokuun alku. Mä muutin 1,5 viikkoa sitten suurin piirtein, vähän reilun viikon olen tässä asunnossa asunut. Ja olen ollut aivan äärimmäisen väsynyt. Heinäkuu oli ihan älyttömän kiireinen. Mulla oli koko heinäkuun alusta asti jotakin tekemistä koko ajan. Mä olin alkupuolen heinäkuusta vielä töissä. Sen jälkeen alkoi loma, mutta lomallakin olen ollut muuton ja muiden mahdollisten reissujen YMS takia hyvin kiireinen. Ja oikeastaan vasta muuton jälkeen pääsin sillain fyysisesti lepäämään. Henkisesti olen vielä prosessoinut tätä muuttoasiaa ja olen ollut sängyn pohjalla enimmäkseen tämän koko loman ajan ja ensi maanantaina töihin, joten en nyt tiedä, että oliko tämä nyt sellainen superhieno kesäloma kuitenkaan. Mutta ainakin olen nukkunut. Tuolla takana näkyy sänky. Mulla ei ole aiemmin ollut siis tuommoista ihan oikeaa sänkyä. Nyt mulla on tässä asunnossa oikea sänky ja olen viettänyt siinä suurin piirtein 10 tuntia yössä plus päivällä makoillut siellä ja ollut tekemättä oikeastaan yhtään mitään järkevää ja toisin kuin olisin halunnut. Kaapo on edelleen paikalla, kuten äänestä kuuluu. Kaikesta uupuneisuudestani huolimatta olen siis iloinen, että muutin. Tämä on tosi kiva asunto ja kivalla paikalla. Mun elämä helpottuu huomattavasti. Mutta voitaisiin seuraavaksi käydä pieni kämppäkierros, niin näette vähän tarkemmin, että mistä mä oikein puhun. No niin, nyt olemme ulko-ovella ja tästä kun katsotaan sisään, niin ensimmäisenä tässä on eteinen, jossa voi kyllä olla vähän valoa. Tässä on hieno naulakko, jonka sain ja kokosin eilen. Tässä on tämmöinen tyhjä nurkkaus, johon ei oikeastaan mahdu mitään, koska heti vieressä on WC-ovi ja muita pömpeleitä. Mutta voimme vilkaista hieman kylpyhuoneeseen. Pahoittelut sotkusta. Tässä on kauniin valkoisesti kiinteällä kalusteella sisustettu kylpyhuone. Olen ylpeä itsestäni, että saan asennettua verhotangon tänne, jotta sain tämän mun uuden ihanan käytettynä ostetun suihkuverhon tänne ripustettua. Mulla on vielä yksi matto tänne erikseen. Tässä on tää mun vanha itse virkattu matto, mutta se saa lähteä kunhan sitten, no se saa nyt olla siinä hetken aikaa ja sitten kun se on taas vähän liian likainen käytettäväksi, niin heitän sen pesuun ja varastoon ja sitten laitan siihen uuden hienon tähän pinkkiin kautta vilaan värimaisemaan sopivan maton tilalle. Joo, mulla oli ongelma ensin kylppärin kanssa, että täällä ei ollut tarpeeksi siis tämmösiä niin koukkuja ja hyllyjä. Ainoastaan tää oli täällä olemassa, joten mun piti ostaa tänne siis kaksi tarra kiinnitettävää koukkua lisää. Ja lisäksi halusin ostaa tänne suihkun puolelle
tämmöisen ripustettavan hyllykköasian, koska en halua nokkia tuolta nurkasta tai lattialta noita mun purkkeja. Tässä on kämpänä ainoa tuuletusikkuna. Tässä on tämmönen kiva pieni ikkunalauta, johon ehkä sopii talvella sitten, kun tätä ikkunaa ei aueta, niin jotakin koristeesineitä. Ja tässä on sitten mun vanha luotettu pesukoneen, joka toimii myös ekstra-tasona. Ja kuten näette, niin mä joudun ottamaan pyyhkeitä vieläkin jostain muusta kuin oikeista nauloista. Toi on joku tuuletuskaappi-asia. Mutta joo, tässä on kylpyhuone. Sitten kun tulemme kylppäristä takaisin eteen sen puolelle ja marssimme tästä, niin tässä on sitten tämä yksi huone, joka on tämä asunto. Kaapon ruokapiste on tässä. Ja tässä on myöskin 5 kiinteää vaatekaappia, kaapistoa, johon saan aika paljon mun tavaroita mahtumaan. Matto on vanha ja likainen, kuten ehkä näkee. Tämä matto ja myöskin tuo ovimatto oli mulla myös edellisessä kämpässä. Telkkarin laitoin nyt ainakin väliaikaisesti tähän vähän hassuun paikkaan, koska sille ei nyt ole muuta järkevää paikkaa. Parkettilattia, joka kanssa täytyy olla varovainen. Ja sitten tässä alkaa keittiö ja olen aivan erityisen iloinen siitä, että keittiö on niin kuin paremmin varusteltu ja suurempi kuin mitä edellisessä kämpässä. Tässä on tosiaan tuo pesukone. Tässä on ihan täyskokoinen jääkaappi ja täyskokoinen pakastin. Ja keittiötasoja on hellauuni. Mun iso mikro ei mahdu tuohon hyllykköön, missä olisi se niin kuin, tavallaan virallinen mikropaikka, vaan sen pitää olla tuolla nurkassa, mutta se sopii sinne ihan kätevästi. Tuossa on yksi ikkuna, joka on nyt peitetty pimennysverhoilla. Tuossa on edellisen asukkaan jättämä seinäkello. Tässä on sitten ruokapöytä ja ompelupiste. Voi olla, että tämä ruokapöytä lähtee. Mä en näin isolla pöydällä oikeastaan mitään tee. Mä korvaan tän ehkä jollain pienemmällä pöydällä, mihin saa mahtumaan tuon ompelupisteen. Ja tosiaan juurikin tämän takia, että mulla on tässä pöytä eikä sohvaa, niin tää järjestys täällä on vähän hassu. Tässä on ihan hirveän iso läntti keskellä lattia, jolla ei ole mitään käyttöä tällä hetkellä. No joo, tämä asia luultavasti tästä hieman muuttuu, kunhan kalustan paremmin. Tässä on sitten mun tietokonepiste, vanha kirjoituspöytä, vanha lipasto. Kaikki on vanhaa. Ja tietokoneen sain näppärästi siihen ja keskusyksikökin menee nyt tuonne pöydän alle. Niin on sitten pöydällä itsellään vähän enemmän tilaa ja täällä nurkassa on sitten mun käsityötarvikepiste. Tuosta ovesta päästään parvekkeelle, näytän sen teille aivan pian, mutta tässä on sitten tämä makuualkovi, joka on tosiaan tuommoisella seinällä erotettu. Tässä on tämä minun sänkyni ja kaapo, tai siis oikeastaan tämä on kaapon sänky, minä vain vierailen siellä joskus. Tämän sängyn ostin edelliseltä vuokralaiselta, joka halusi sen tänne jättää ja minulle myydä. Tuossa on jonkun vielä aikaisemman vuokralaisen jälkeen se jättämä seinätarra. Tämän päiväpeiton ostin myös käytettynä, koska tämä on nyt isompi sänky, tarvitsen isomman päiväpeiton tänne. Jouduin myös ostamaan isompia aluslakanoita, koska en ollut etukäteen tajunnut sitä, että kun ostaa oikean isomman sängyn, niin tarvitsee leveämpiä vuodevaatteita. Vai mitä, Kaapo? Tässä on sitten mun vanhat kirjahyllyt, joissa on kaiken mahdollista roinaa kirjoista, DVDstä, lehdistä, CDistä lähtien, kameratarvikkeisiin YMS. Ja pehmolelut totta kai siellä koristeena. Nyt olemme parkkeella, tuossa on ovi sisätiloihin. Täällä ei ole vielä hirveästi mitään. Tämä on lähinnä säilytyspaikka tämmöisille kodin asioille. Ja sitten tämä on Kaapon majailupaikka. Täällä on Kaapon jutskia. Yritän olla hirveästi näyttämättä, mitä tuolla ikkunasta näkyy. Mutta tämä huone tulee todennäköisesti huomattavasti muuttumaan tässä vielä loppuvuoden aikana. Aion hankkia tänne vaikka sun mitä kalustusta, koska haluan tästä tosiaan semmoisen oleskelupaikan. Ja nythän täällä on vain paljas betonilattia, matto, yksi pehmolelu ja sitten näitä kissa-asioita ja säilytettäviä asioita. Ja yksi yksinäinen kuivausteline. Mutta tänne tulee vielä
paljon kaikkea kivaa toivottavasti. Siinä oli pieni asunnon esittelykierros. Tosiaan parveke on yksi huone, mille tulee tapahtumaan paljon asioita. Myöskin tälle ruokapöytä, sohvan puute, telkkarin paikka asialle tulee tapahtumaan toivottavasti asioita. Ja pitää pelata vähän Tetristä näiden huonekalujen kanssa, mutta eiköhän tästä oikein mukava paikka tulee. Tämä on mukava jo nyt. Tosiaan tosi monet näistä kalusteista on ihan, tai oikeastaan kaikki mun omat kalusteet on siis näitä vanhoja kalusteita, mitkä olen omistanut jo about 10 vuotta silloin, kun ensimmäisen kerran muutin omaan kotiin, niin silloin mulle hankittiin esimerkiksi tämä ruokapöytä ja kirjahyllyt tuolla ja tietokonepöytä YMS. Mistä en ole luopunut, olen kyllä ostanut tähän kotiin yleensä käytettynä, myöskin vähän uutena näitä sisustustarvikkeita, justiin niin kuin eteisen, missä se on tuolla eteisen naulakkoa, suihkuverhoa, naulakkoja tonne kylppäriin YMS. Yritän ostaa enimmäkseen käytettynä ihan ympäristö- ja rahasyistä, mutta joitain asioita sitten myöskin uutena olen valmis hankkimaan, jos se on käytännöllisintä. Ja muutenkin voi olla, että jotain asioita ei edes löydy käytettynä sellaisia kuin mitä niitä haluaisin löytää. Mutta varmaan tuosta parvekkeen muodonmuutosprosessista päivittelen sitten, kunhan se tässä tapahtuu. Joo, muutto done. En tiedä, koska muutan seuraavan kerran, toivottavasti nyt en ainakaan ihan lähiaikoina, koska tuo oli aika raskas prosessi, vaikkakin palkkasin siis ihan firman hoitamaan itse tavaroiden kuljettamisen ja loppusiivouksen edellisessä asunnossa YMS, niin silti tuntui, että sai itsekin raataa aivan hirveästi pakkaamisen ja tavaroiden purkamisen YMS-järjestelyn merkeissä, joten ei ihan heti uudestaan, please. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin näemme syyskuussa. Ensi kertaan.